Ei se mitään, katsotaan miten se sitten meni, mutta nyt mä koitan löytää täältä. Täällä on aina muuten, kun on tää valikko, niin tosta sitten kun on toi YH6, mikä on tämän kurssin koodi, niin siitä pääsee aina tuonne päävalikkoon takaisin. Tuossa oli laajemmin ne kurssin tavoitteet, mutta ne on teille tullut jo Vilmassa aikana ja voi olla, että tavoitepuolta ja opetussuunnitelmaa sitten kun tämä kurssi on käyty, niin pitää tarkentaa, mitä oikeasti on tullut tehtyä. Mutta tämä oli silloin, kun lähdettiin tätä suunnittelemaan, niin toi oli se perusidea, mitä sitä lähdettiin tekemään. Joo. Kesää odotellessa voi katsoa kesästä kuvaa airistolta. Joo, mä luulen, että lähdetään tuosta sitten katsoa No niin, mennään sitten varsinaiseen asiaan ja pistetään tämä dia-esitys täältä rullaamaan. No, ja tämä ensimmäinen dia olikin aika nopeasti opiskeltu. Tämähän on nopeata hommaa tämä opiskelu. No sitten tuossa on laitettu, että mitä ympäristöpolitiikka on. Ja nyt voitaisiin oikeastaan miettiäkin vähän, että mitä te ajattelitte? Tässä joku jo kysyi sitä, että mitä tuo ympäristöpolitiikka on, niin mitä se teidän mielestä voisi olla? Mitäs Jami heittäisi ihan? No, mulla tuli semmoinen mielikuva, että olisi niin jotenkin miten ympäristöasioihin voi vaikuttaa. Jotenkin tuli semmoinen ihan taas joku vihreä teema. Joo, vihreä teema, se näkyy se täällä näin, se vihreä teema, että kyllä ihan oikeasti on. Että ympäristöasioihin vaikuttamista, joo. Niin kuin just hiilidioksidi ja bensiinipäästöt sun muuta. Joo, sieltä päästään ilmastonmuutoskysymyksiin sieltä hiilidioksidipäästöjen kautta. Mitäs muille tulee mieleen? Mitäs Eeva? No en mä tiedä, taloudelliset päätökset, vaikka just, että talous vaikuttaa ympäristöasioihin ja että ei se pelkästään miten edistää tavallaan ympäristöä, vaan pelkästään jollain luonnonsuojelun jutulla, vaan että sitä on monta tapaa vaikuttaa. Joo, toi on itse asiassa, mitä sä sanoit, niin se on oikeastaan ympäristöpolitiikan yksi osa-alue, tämmöinen niin kuin ympäristötalous. Siellä on paljon juttuja, erilaista verotusta, joilla koitetaan ohjailla ihmisten käyttäytymistä ja muuta. Ja se on nimenomaan sitten ympäristötaloutta. Se on oikeastaan yksi iso osa-alue, joka tietyllä tavalla tähän ympäristöpolitiikkaan liittyy. Olisiko vielä ehdotuksia? Mikä se olisi sellainen keskeinen ympäristöpoliittinen kiistan aihe? Se on varmaan tällä hetkellä se maailmanlaajuisessa tarkastelussa. Mikä se olisi sellainen Suomen asioissa ajankohtainen ympäristöpoliittinen kysymys? Se on ainakin suomalaisille tärkeää ja moni tämän alueen mökkiläinen on niistä joka kesäisistä sinilevälautoista innostunut Itämeren suojeluun ja se on sellainen lähellä oleva asia, jonka varmaan kaikki on huomannut ja nähnyt. Mites? No se sähkötuotanto. Niin siitä. 20 pistellään. Näin on. Vihreät olisi sitä mieltä, että ei ydinvoimaa lainkaan. Eikö ne ole nykyään jopa hyväksymässä? No, hallituksessa ollessaan ne todennäköisesti ovat valmiit hyväksymään yhden, ja jos kokoomus on valmis hyväksymään 4, siitä nyt lähinnä kiistellään ilmeisesti, että kuinka monta ydinvoimalaa Suomea aiotaan rakentaa, ja tietenkin osahan on sitä mieltä, että ei rakenneta ollenkaan. Eli ympäristöpolitiikka on oikeastaan juuri tätä. Eli kun on ympäristökysymyksiä ja sitten on erilaisia mielipiteitä,
siitä, että tarvitaanko ydinvoimaa, pitäisikö mieluummin rakentaa tuulivoimaa. Niin se on sitä ympäristöpolitiikkaa nimenomaan, kun väännetään siitä, että mitä näihin ympäristöön liittyvien kysymysten kanssa pitää tehdä. Ja tässä hyvin havaittiin, että on tämmöinen niin kuin globaali taso, eikä on se esimerkiksi se ilmastokysymys. Se on kaikkien maiden ja valtioiden asia. Sitten on tämmöinen Suomen, no kyllähän ydinvoima tietysti vaikuttaa Suomen rajojen ulkopuolelle, että ydinvoimaahan valvotaan kansainvälisesti ja siitä on sopimuksia, että miten sen turvallisuus taataan ja niin edespäin. Mutta sitten on ihan myöskin paikallista, tulisiko jotain mieleen kuntakohtaista ympäristökysymystä? No, ne on monta kertaa tämmöisiä kaavoitusjuttuja, että Ja siis niin kuin meillä tyyliin moottoritie tullut Helsinkiin, sehän tuli. Joo, tämän tyyppisiä asioita ja sitten, että minne rakennetaan ja jätetäänkö jotain metsäkaistaleita asutuksen väliin ja sitten Turussa aina on ikuinen vääntö siitä, että saako sitä ruisrokkia järjestää siellä luonnon keskellä ja kuinka paljon ne linnut sitten kärsii siitä, että näin. Ja siitä tehdään sitten ympäristöselvitystä ja sitten taas mietitään, että annetaanko se taas ensi vuodeksi se lupa ruisrokin järjestäminen. Siinä on esimerkki, tai sitten niin kuin täällä on siitä kiistelty kauheasti, että tuo jätteenpolttolaitos on vanhentunut ja se tarvitsisi korvata uudella ja kukaan ei haluaisi sitä naapuriinsa ja sitten kysytään ympäristölupia siitä, että mihin se jätteenpolttolaitos sitten voitaisiin sijoittaa. Tai sitten tämmöinen alueellinen hanke taas on ollut se, kun Turkuun on haluttu vettä vetää tuolta Kokemäenjoesta, kun sitä ruvetaan vetämään ja sitten tehdään tekokeinovettä ja osa on sitä mieltä, että se tuhoaa sen Virttaankankaan tämmöinen tekopohjavesihanke ja siitä on hirveätä vääntöä siitä ja tehdään valituksia ja sitten tehdään näitä ympäristöselvityksiä ja se on niin kuin tämmöinen alueellinen kysymys sitten esimerkiksi tämä vesi. Eli näitä on hyvin monella tasolla näitä ympäristöpoliittisia kysymyksiä. Lähtien kuntatasolta ja päätyen sitten tämmöiseen valtakunnalliseen tarkasteluun. Mutta katsotaan mitä tämä mun viisas taulu täällä väittää ympäristöpolitiikan olevan. Tuossa sanotaan, että ympäristöpolitiikka on politiikka, jolla vaikutetaan ympäristön tilaan parantavasti tai ehkäistään sen heikentymistä. Eli tämän tyyppistä tavoitteellista toimintaa. Eli aika monet asiat saadaan mahtumaan kyllä tuommoisen määrittelyn alle. Ja kuten tuossa noiden esimerkkien kautta oikeastaan havaittiin, niin ympäristöpolitiikka on paikalliset, valtiolliset ja maailmanlaajuiset ympäristökysymykset ja niihin liittyvät sopimukset ja muut ohjauskeinot. Eli itse asiassa meillä on aika paljon semmoisia kansainvälisiä muita sopimuksia, jotka oikeastaan kuuluu tämän ympäristöpolitiikan alaan. Happosateet on koetettu estää 80-luvulta lähtien. Ydinkoekielto on tavallaan myöskin tämmöinen ympäristökysymys osaltaan. Sitten on tietysti näitä Kioton sopimusta ja muuta, joilla sitten ilmastonmuutosta koitetaan hidastaa. Sitten voi olla tämmöisiä kahden maan välisiä sopimuksia esimerkiksi joistain vesivarojen käytöstä tai jostain tämmöistä hankkeesta, joka on vähän suppeamman alueen kysymys. Itämeren alueella koittaa Itämeren reunavaltiot tehdä yhteistyötä Itämeren suojelemiseksi. Ja näin, että näitä on hyvin erilaajuisia näitä ympäristöpoliittisia kysymyksiä. No sitten näitä toimijoita, ympäristöpolitiikassa tietysti puolueet tekee yhteiskunnallisia päätöksiä ja sitten tietysti osallistuvat hyvinkin paljon ympäristöpolitiikkaan ja kyllä kaikilla puolueilla tänä päivänä löytyy jo jonkunnäköinen ympäristöpoliittinen ohjelma. Et vihreät 80-luvulla aloitti vahvasti näiden ympäristöasioiden tuomisen poliittiseen ohjelmiin ja vähitellen kaikki puolueet on vihertyneet niin paljon, että kaikilla
puolueilla varmasti löytyy kannanottoja ympäristöpoliittisiin kysymyksiin. Että tämä on aika paljon niin kuin laajentunut tässä viime vuosikymmenten aikana. No, talouselämä tietysti on kauhean ratkaisevassa roolissa ympäristöpolitiikassa. Kaikki asukkaat, yhteisöt, yhdistykset, kansalaisliikkeet. Ympäristökysymyksissä on erittäin paljon kaikenlaisia kansalaisliikkeitä, jotka koittaa sitten laillisin ja laittomin keinoin niin pitää näitä ympäristöasioita agendalla. Ja sitten aika merkittävä on tiedotusvälineiden rooli tietenkin. Tiedotusvälineethän luo sitä mielikuvaa, mikä yhteiskunnassa on tärkeää. Nyt viime aikoina tärkeää on ollut tämä ilmastonmuutos. Mä en tiedä, onko se Suomessa semmoinen niin kuin suomalaisille kaikkein akuutein ja suurin kysymys, mutta kansainvälisesti tarkasteltuna se varmaan nyt on suurin tämmöinen tällä hetkellä mediassa jauhettava juttu. Jossa sanottiin, että jos mä katsoin uutisia vähän takaperin, niin sanottiin, että se on vähän niin kuin jo ylikulunut, että ihmiset alkaa kyllästyä tavallaan siihen. Viimeinen niin kuin Gallup osoitti, että osa ihmistä on alkanut epäilemään, että onko se nyt ollenkaan todellista ja voidaanko niihin luottaa. Ja sitten kun siinä on tämmöinen mediatutkija sitä sanonut, niin epäili sitä, että tämmöinen tavallaan liikaa tiedottaminen niin alkaa väsyttää ihmisiä. Ihmiset ei välitä enää oikeastaan kuulla sen takia ne ei enää oikein tiedä mihin uskoa, kun siitä tuli niin paljon kaikenlaista asiaa. Mutta media on tärkeässä roolissa, se nostaa näitä asioita esille ja sen kautta ne menee yleisen tietoisuuteen ja ne tulee ne politiikkaan. Poliitikot on kiinnostuneet semmoisista asioista, mistä ihmiset on tietoisia. Tämähän sopii hyvin tämmöiseen videoitavan tuntiin, tämmöinen välipuhelu tässä. Tässä on tämmöinen videoitava tunti menossa, että jos mä pienempää sitä soittaa. Joo, mutta mennäänpä eteenpäin. Mulla on täällä muuten hyvinkin pitkään. Koska ympäristöpolitiikka syntyy? Aatamilla ja Eevalla oli se omena juttu, joo, mä tiedän oliko se ympäristöpolitiikkaa, mutta kyllähän tämmöisiä ympäristöpoliittisia kysymyksiä itse asiassa niin kauan kuin on kirjoitettu historiaa, niin kyllähän sieltä löytyy, kun lähdetään katsomaan, niin tämmöisiä ympäristöpoliittisia kysymyksiä itse asiassa. Eli mun mielestä voisi sanoa, että vuosipolitiikka oikeastaan, voidaanko sille mitään alkua varsinaisesti laittaa. Totta kai se jonain aikana on paljon tärkeämpi ja viime vuosikymmeniä se rooli on ollut paljon tärkeämpi, mutta en voi sanoa, että ympäristöpolitiikka alkaisi 60-luvulla. Kyllähän paljon löytyy tapauksia, joissa ympäristöpolitiikkaa selvästi on esiintynyt paljon aikaisemmin. Mesopotamiassa oli kanavat, suolaannutti peltoja ja ihmiset joutuivat muuttamaan pois alueelta, kun vilja ei enää kasvanut. Antiikin kreikkalaiset tuhos vuoren rinteensä hakkaamalla metsät pois ja eroosio tuli ja kyllä siellä havaittiin tämä ongelma, mitä siihen liittyy. Kyllähän noita esimerkkejä löytyy hyvinkin kaukaa. No, jos tullaan vähän lähemmäksi Suomeen tarkastelemaan, niin Suomessa 1800-luvulla niin oli tämmöinen säädös, että höyrysahoja ei saanut perustaa. Ja syy oli se, että pelättiin, että metsät loppuu. Eivät vaan osanneet silloin oikein laskea, että kuinka paljon sitä metsää Suomessa on. Ja tietenkin kun siinä sahan lähellä näytti siltä, että kun ne lähimmät puut oli kaadettu, että kyllähän ne metsät loppuukin, kun eikä pystytty hahmottaa sitä, että kuinka paljon koko maassa tätä puutavaraa riittää. Ja sen jälkeen höyrysahoja on tullut ja paljon tehokkaampiakin sahoja ja puut on mihinkään loppunut ja puita edelleen hyvinkin riittää. No, sitten oli myöskin 1800-luvulla oli tämmöistä oi maamme Suomi, synnyimaa, ei vettä rantaa rakkaampaa, oli tämmöistä luonnon ja maiseman ihailua siinä oli tiettyjä tämmöisiä luonnonsuojelullisia näkökulmia jo havaittavissa. Sitten varsinaiset ympäristölait on 1920-luvulla siellä ensimmäiset tämmöiset suojelualueet otetaan käyttöön ja joitain ympäristölakeja säädetään jo heti sitten itsenäistymisen jälkeen. Eli ei tämä myöskään lainsäädännön tasolta ole mikään uusi asia.
Sitten niin kuin, semmoinen aika niin kuin iso juttu oikeastaan tässä ympäristöpoliittisessa kysymyksessä on se käsitys itse koko siitä ympäristöstä. Mitä se ympäristö oikeastaan on? Tässä on niin kuin, jos mä nyt vähän havainnollistan, niin voi kai sitä tähänkin piirrellä, jos piirretään vähän tikkuukkoja, jos tämä pallo täällä kuvaa, että täällä on niin kuin ympäristö. Niin varhaisempi eurooppalainen käsitys on se, että ihminen on täällä jossain niin kuin ulkopuolella. Ja ihminen niin kuin voi käyttää tätä ympäristöä miten haluaa. Eli Jumala on niin kuin luonut tämän ympäristön niin kuin ihmiselle käyttötarpeita varten ja ihminen on se luonnon yläpuolella. Ihminen ei osaa luontoa, vaan luonto on luotu tavallaan niin kuin palvelemaan ihmistä ja ihmisen avuksi ja näin. No sitten 1800-luvulla meidän käsitys itsestämme alkaa Euroopassa muuttua tieteen seurauksena. Ja tavallaan me niin kuin hypätään täältä tänne ympäristöön mukaan ja aletaan ajattelemaan, että me ollaan yksi osa luontoa. Samanlainen osa, vähän erinäköinen vaan lapinat tai kaikki muut eläimet ja muut jutut. Ja silloin tämä saa tavallaan niin uudenlaisen merkityksen tämä ympäristö. Se onkin tärkeä ja se mitä me tehdään niin vaikuttaa ympäristöön ja se vaikuttaa meidän itse ja meidän oma menestymismahdollisuus. En vaan videoita, vaan tunnia. Niin. Eli ihminen ennen oli luonnon yläpuolella tämmöinen luomakunnan hallitsija, luomakunnan kruunu sanottiin. Mutta nyt osoitettiinkin sitten evoluutioteorian mukaan, että samanlaisia ötököitä me ollaan kuin kaikki muutkin. Ihminen kehittyy, muuttuu, luonto muuttuu, kaikki elävät jutut muuttuu. Että tavallaan pudottiin vähän tässä vähän niin kuin alaspäin. No sitten on toinen, joka oikeastaan niin kuin 1800-luvulla vaikutti vähän samansuuntaisesti, oli tämmöinen niin kuin ekologia. Ja tämän niin kuin perusajatusta ekologiassakin on se, että ihminen on yksi ekosysteemi, eläinlaji ja on täysin riippuvainen muista eliöistä. Eli jos tätä muuta luontoa ja ympäristöä ei olisi, niin ei olisi ihmistäkään. Eli me ollaan täydellisessä vuorovaikutussuhteessa. Ja se mitä me tehdään ympäristölle, me tehdään tavallaan itsellemme. Eli nyt se ympäristön merkitys todellakin alkaa muuttua. Ja sitten alkaa tulla tämmöisiä niin kuin varhaisia edistysuskokriitikoita, jotka alkaa näkee jo 1800-luvulla, että tämä kehitys, miten ihmiset elää maapallolla, niin ettei tämä olekaan kovin fiksusti tehty. Tässä on paljon ongelmia. Ja jos tämmöinen kehityslinja, minkä teollinen yhteiskunta oli synnyttänyt, jos se jatkuu, niin me törmätään ongelmiin. Sitä ei osannut sanoa, että koska ne ongelmat tulee vastaan, mutta ne tulee vääjäämättömästi vastaan. Ja tuli tämmöisiä niinku kriitikoita. Tässä on vain ihan muutama otettu esille, mutta yksi tämmöinen, joka todennäköisesti teille saattaa olla tuttu historiankirjoista tai saattaa olla sitten tuolta Mantsan puolelta, niin tämmöinen Thomas Malthus, joka väitti näin, että väestö kasvaa tämmöisen rajattoman geometrisen sarjan mukaisesti, eli hän oli vaan katsellut väestöä, miten se hirveästi lisääntyi. Brittein saarilla niin teollistumisen jälkeen niin väestöhän kasvoi todella voimakkaasti ja monessa muussa maassa tuossa teollistumisen alkuvaiheessa oli todella voimakasta väestönkasvua. No sitten hän laskeskeli, että ruokavarat ei pysty seuraamaan tätä väestönkasvun kehitystä. Eli ruokavarat kasvaa rajallisesti. Pelto ei lisäänny samassa suhteessa kuin ihmiset lisääntyy. Ja tämä aiheuttaa ongelmia. Väestönkasvu on liian nopeata suhteessa ruoantuotannon kasvuun. No, mitään nälkäkatastrofia ei Brittein saarille tullutkaan ja Malthusin teoria on monta kertaa osoitettu, että ei toi pidäkään ihan paikkansa, että ei se nyt menekään aivan näin. Teollistuneessa maissahan tietyssä vaiheessa väestönkasvu kääntyy jopa laskuun ja
näin, mutta tätä teoriaa on kuitenkin tämmöinen kriittinen ajattelu suhteessa tätä tämmöistä kasvua kohtaan niin jäi kuitenkin elämään ja monta kertaa tähän Malthusiin kuitenkin viitataan. No sitten tämmöinenkin termi, joka nykyään aika tämmöinen yleinen on ryöstötalous, eli ajatus siitä, että me riistetään luontoa niin paljon, että tulevaisuudessa samaa ei pystytä enää tekemään. Tämmöinenkin käsite on jo 1800-luvun puolella. No sitten, miksei nämä kuitenkaan saanut niin kuin hirveästi niin kuin kuulijoita tämmöiset puheet, että ei pitäisi kuluttaa näin paljon ja tämmöinen teollisen yhteiskunnan rajaton raaka-aineiden käyttö, että se johtaa ennen pitkään ongelmiin, niin ihmiset oli kuitenkin enemmän innostuneita tämmöistä kansallistunteesta ja oman maan vahvistamisesta ja sitä haluttiin teollistaa ja tämmöinen niin kuin voimakas kehitys oli se mitä haluttiin ja jos joku piipitti siellä jotain, että ei pitäisi käyttää niin paljon hiiltä tai jos me käytetään näin paljon rautaa ja tehdään tämmöistä ja tämmöistä, niin huonosti käy. Ei semmoisia haluttu kuunnella. Tärkeämpää oli nostaa sen oman maan taloutta ja sitä kansallista ylpeyttä, rakentaa niitä sotakoneita ja muita juttuja. Elikkä ei nää, kyllä niin kuin näitä ongelmanlietsojia niin oli, mutta ei niitä hirveästi kuunnella. Aika ei ollut kypsä ton tyyppisille ajatuksille. No sitten niin kun, jos ajatellaan, että missä vaiheessa niin aletaan puhua tämmöisestä nykyaikaisesta ajatuksesta, että mitä tuo ympäristö on, mitä mä tuossa vähän aika takaperin esitin, ja milloin niin näihin ympäristöasioihin oikeasti aletaan kiinnittää huomiota, ja jolloin ne saavuttaa median kiinnostuvuuden, ja niistä aletaan kirjoittaa, ja ne aletaan laajemmin nähdä jonkunnäköisenä ongelmana ja asioina, joissa voitaisiin jotain tehdä paremmin, niin kyllä sitä täytyy tulla tuonne 60-luvulle asti. Ja 60-luvulla muutenkin tapahtui tällaista poliittista aktivoitumista. Siellähän on kaikennäköistä Vietnamin sodan vastaista liikettä ja hippiliikettä ja kehitysmaiden asioita halutaan parantaa. Ja osana oli myöskin tämmöinen kritiikki sitten tämmöistä saastuttavaa teollisuutta vastaan ja kaikennäköisiä ympäristömyrkkyjä vastaan ja se oli osa tämmöistä poliittista aktivoitumista, oli myöskin tämmöinen ympäristöpoliittinen aktivoituminen. Ja tosiaan tuommoinen ympäristöherätys, niin se sana voisi olla ihan hyvä kuvaamaan sitä 60-luvun juttua. Ja mikä tämmöisen herätyksen sitten saa aikaiseksi, niin se oli ylipäätään se, että tavalliset ihmiset alkoi nähdä ympärillään niin saastunutta luontoa. Vedet alkoi olla monin paikoin hyvin likaantuneet, ettei pysty uimaan. Se rupesi haittaamaan ihmisten jokapäiväistä elämää. Lontoossa jotkut saastesumupilvet, kun käytettiin hiiltä niin paljon, että ihmisillä oli oikeita hengitysvaikeuksia ja muuta. Ruvetaan nähdä tavallaan se, että tästä oikeasti tulee ongelmia. Sitten Suomessa oli tämmöisiä valtavia avohakkuita ja muita ruvettiin arvostelemaan, että no ei tää kyllä. Joo, mä soitan myöhemmin. Noniin. Okei, eli sitten niin kuin myöskin kirjallisuudessa alkoi tulla varsinainen tämmöinen herätyskirja, oli tämmöinen Äänetön kevät vuodet 64. Sitten Suomessa alkaa ilmestyä Luonnon puolesta 68 ottaa kantaa tämmöisiin juttuihin. Sitten aika tunnettu on myöskin tuo Broman klubin kasvun rajat. Siellä muun muassa sanottiin, että öljy loppuu. En muista, oliko se silloin, sitä käytettiin semmoisena pelottelujuttuna tavallaan, että öljy loppuu 30 vuodessa ja mitkä loppuu milloinkin. Rooman klubin ennustukset ei ole kylläkään toteutunut. Öljyvaroja on löytynyt paljon sen jälkeen uusia ja öljyä taitaa edelleen riittää 30 vuodeksi eteenpäin, että se aina siirtyy se 30 vuoden jakso. Mutta
tämä Rooman klubin kasvurajateos oli kuitenkin semmoinen, joka herätti ajattelemaan, että oikeasti näitä tiettyjä raaka-aineita on vain rajallinen määrä, ettei niitä voida ihan loputtomasti käyttää. Et jossain kohtaa niin tätä hommaa täytyy muuttaa. Sitten Suomessa samalla 60-luvulla kuin muuallakin tapahtui tämä poliittisoituminen. Ja tässä on kuitenkin ollut tässä niin kuin ympäristökysymyksissä, tämä on sikäli poikennut tavallaan muista poliittisista kysymyksistä, että se ei ole tämmöinen oikeisto-vasemmisto juttu niinkään. Jos ajatellaan vaikka vihreätä puoluetta, niin sitä on hyvin vaikea sijoittaa oikeistoon tai vasemmistoon. Vihreässä puolueessa on ihmisiä, jotka on joiltain ajatuksista hyvin vasemmistolaisia, mutta siellä on myöskin semmoisia, joiden maailmankatsomus ympäristöä lukuun ottamatta niin kuuluisi sitten taas poliittisessa kentässä sinne enemmänkin oikealle. Ja sitten tuo tosiaan, että kansalaisjärjestöt on ollut tässä hyvin merkittävässä roolissa. No sitten erilaisia yhteiskuntateorioita on 60-luvun jälkeen esitelty ja tässä on ihan mielenkiintoinen jako näissä ympäristöteorioissa. Katsotaan vähän minkälaisia ne on. Elikkä tämä on mun mielestä aika mielenkiintoinen. Elikkä siellä on niinku tämmöinen, melkein kaikki on jaoteltava tällä kaksijaolla, että jos on joku ympäristöteoria, että miten nämä hommat on, on tämä, että nykyinen kehitys johtaa kriisiin. Ja pitää tehdä hirveän isoja muutoksia, jotta tämä tilanne saadaan haltuun. Ja ei uskota, että semmoista muutosta ihmiset pystyy tekemään, vaan siellä tulee joku kriisi, joku ongelmakohta, joka vasta sitten niin kuin herättää. Ja tämä modernisaatio, tämmöinen niin kuin jatkuvan kehitys, se jossain kohtaa katkee, eli ei tapahdukaan jatkuvaa kehitystä, vaan tämä nykyinen yhteiskuntamalli törmää semmoisiin ongelmiin, että siellä tulee elintason lasku ja tavallaan niin kuin huonommat ajat väkisinkin vastaan. No sitten on toinen porukka, joka on sitä mieltä, että nämä ongelmat voidaan ratkaista ilman, että missään vaiheessa törmätään sen tyyppisiä ongelmia, että jos ajatellaan, että tässä olisi niin kuin kuvattu, että tässä ensimmäisessä jutussa niin uskotaan, että kehitys jatkuu ja sitten tulee joku tämmöinen, kun törmätään ongelma. Niin tämän porukan mukaan, niin okei, ongelmia on olemassa, mutta ne ongelmat voidaan koko ajan ratkaista ja tämmöinen kehitys voi jatkuu ilman mitään tämmöistä suurta murroskohtaa. Että ei tarvita mitään totaalisen uutta ajattelua, vaan tehdään jotain teknisiä innovaatioita, joilla näitä asioita voidaan korjata. Tehdään poliittisia päätöksiä, tehdään kansainvälisiä päätöksiä, joilla hoidetaan ilmastoa ja muuta. Saadaan muutettua asioita niin, että mitään tämmöistä suurta kriisiä, suurta ongelmakohtaa ei tule. Mutta nämä kaksi päälinjaa, ne, jotka uskoo, että ongelmat voidaan ratkaista, ja nämä, jotka on sitä mieltä, että ihmiset on sen verran tyhmiä, että ne ei kuitenkaan pysty mitään ratkaisemaan, kun ne ongelmat sieltä tulee. Sitten katsotaan vielä, mitä täällä on. No otetaan tää nopeasti, eli täällä on tämmöinen sana, onko tää jollekin tuttu? Ei, paradigma. Se on niinku tämmöinen jonkun tieteenalan vallitseva näkemys. Jos ajatellaan vaikka ympäristöpolitiikkaa, niin paradigma olisi semmoinen, että melkein kaikki ympäristöpolitiikan tutkijat on sitä mieltä, että tämä on just se juttu, näin se homma menee ja tämä on oikea juttu. Ja harva enää niinku kiistää sitä, että etteikö se olisi näin. Eli se on se vallitseva käsitys, jota ei yleensä juurikaan kyseenalaisteta, vaan otetaan niin kuin totuutena vaikka tämä, että ilmastonmuutos tulee. Se on tosiasia ja sitä on turha ruveta enää kiistämään. Se voisi olla tämänhetkinen paradigma. Joo, no tuossa on mä oikeastaan jo selittänytkin, että nykyään luonnon tuhoutumista ei nähdä vaan luonnon tuhoutumisena, vaan se on ihmisen ongelma. Ja tämä on ihan yleinen käsitys. No sitten on täällä
joku fiksusti viittasikin, että tuo ympäristötalous ja ympäristötaloustiede niin on osa tätä ympäristöpolitiikkaa, niin siellä tämä vallitseva käsitys on ollut tämmöinen niin kuin rajaton talous. Eli talous voi kasvaa rajattomasti. Bruttokansantuote voi vuosi vuodelta nousta, me voidaan kuluttaa enemmän ja enemmän. Ja ei ole mitään kattoa vastaus, että kuinka paljon ihmiset voi kuluttaa. Aina voidaan tehdä enemmän, aina voidaan tuottaa enemmän. No sitten, kun tämä on se vallitseva paradigma, tämä ikuisen kasvun idea, niin sitten tässä on toinen joka nyt sitten kritisoi tätä, ja se on kehittänyt tämmöisen vaihtoehtoisen teorian, jota se kuvaa avaruuslaivataloudella. Ja tämä on mun mielestä ihan mielenkiintoinen käsite, tämä avaruuslaivatalous. Katsotaan, mitä se tarkoittaa, tämä avaruuslaivatalous. Eli siinä ajatuksena on se, että oikeasti tämä maapallo on vähän niin kuin jättiläismäinen avaruusalus, kun te olette katsoneet jotain Star Warsia tai Enterprisea, mitä niitä on semmoisia ohjelmissa semmoisia jättiläisiä avaruudessa meneviä, missä ihmiskunta sitten viimeiset rippeet ovat jossain pelastuslautalla, niin tämmöisessä avaruusaluksessa niin täytyy tietenkin vesi käyttää aina uudestaan, kun sinne ei saada mistään vettä. Mistä ei saada uusia vitamiineja tai mitään muutakaan, vaan sitä täytyy aina kierrättää. Sillä tavalla tämmöinen avaruuslaiva voi toimia. Ja nyt tämä niin esittää, että maapallohan on itse asiassa vaan tavallista isompi avaruusalus. Siellähän me kilputaan avaruudessa ja meillä on tietty määrä täällä vettä, tietty määrä happea, tietty määrä rautaa, tietty määrä öljyä, tietty määrä sitä ja tätä. Eli kaikki on vain rajattu määrä. Ja maapallolle sitä ei mistään tule lisää. Se kaikki on täällä olemassa. Niin ainoa tapa, joka voi olla niin kuin kestävä, on se, että me kierrätetään samaa materiaalia uudestaan ja uudestaan niin kuin pienimuotoisesti niissä kuvitteellisissa avaruusaluksissakin joudutaan tekemään. Mä luulen, että kun on näitä, tämä ei nyt ole fakta, mutta mä luulen, että saattaa olla tosi, että on näitä maata kiertää tämmöisiä asuttuja semmoisia, mitä ne on, missä näitä neuvostokosmonautteja ja astronautteja asuu siellä maata kiertävällä radalla, kun ne tutkii siellä jotain juttuja, niin eiköhän siellä nekin tee sillä tavalla, että kun ne käy siellä virtsaamassa, niin sitten sitä vähän puhdistetaan ja seuraavaksi kun ne menee juomaan, niin siitä se puhdistettu tavara taas kiertää sinne vatsaan uudestaan. Eihän sinne, se on niin järjettömän kallista olisi viedä nestettä hirveä määrä tuonne avaruuteen, että jos ne on siellä 100 päivää tai vuoden yhtä mittaa jossain avaruusasemalla, niin nehän vaatisi ihan niin kuin tuhansia litroja vettä, jos ne heittäisi sen veden sieltä niin kuin pois. Ei ne sitä vettä pois, että se kiertetään uudestaan. Eli nyt meidän tarvitsisi niin kuin, tämän avaruuslaivan teorian mukaan, niin meidän tarvitsisi niin kuin toimia samalla tavalla kuin niissä avaruusaluksissa, eli käyttää kaikki uudelleen. Niinhän me veden suhteen tehdäänkin, että jatkossa kun tamperelaiset pissaa ja se menee sinne, mikä se on, Pyhäjärvi, ja sieltä se valuu sinne Kokemäenjokeen, niin sitten turkulaiset ottaa sieltä joesta sen Tampereelta tulevan veden ja sitten se puhdistetaan ja sitten taas turkulaiset juo sen ja sitten se laitetaan tuonne kaloille menemään tuonne Itämereen. Siinähän se sama vesi oikeastaan kiertää. Suuremmassa määrässä. Mutta idea on kuitenkin tämä, että tämä esittää, että ei mitään rajatonta taloutta ole, vaan täällä on tietty määrä juttuja ja meidän täytyy se ihmisten keskenämme jakaa ja kestävä juttu on se, että sitä hommaa kierrää. Ja ainoa mikä täällä uusiutuu on tuo aurinkoenergia ja energiatalous esimerkiksi tämän teorian mukaan niin tarvitsisi tuo auringon varaan rakentaa. Eli aurinkoon pohjautuva voima on itse asiassa tuulivoima ja aurinkovoima. Tämmöinen, joka perustuu viime kädessä tuon auringosta saatavaan energiaan. Kaikki muu tämmöinen energiamuodot, niin niissä on rajat, ne loppuu jossain vaiheessa. Mutta tuo aurinko on nyt aika pitkäikäinen, että siihen voi panostaa. No sitten kansainvälisen ympäristöpolitiikan vaikeus. Eli
tämä on jo pitkään tiedostettu, että tämmöisiä kansainvälisiä sopimuksia on hirveän vaikea saada aikaiseksi. Ja nyt kun oli toi Kööpenhaminan kokous viimeksi, niin sielläkin oli suuret toiveet, että nyt ilmastoasiat saadaan kuntoon. Sitten kuitenkin tämä talouslama, mikä tällä hetkellä on kansainvälisesti menossa, niin aika monet maat sitten vähän veti niitä lupauksia takaisin ja vähän asetti omia ehtoja, lähinnä Kiina ja Yhdysvallat, että mitä he aikoo oikeasti tehdä. Ja tässä on tämmöinen yksi mallinnus tavallaan siitä, että minkälainen se ajatuksena on se ympäristöasioiden kansainvälinen hoitaminen. Ja tässä on käytetty esimerkkinä tämmöistä, tai tämä tutkija Hardin on käyttänyt esimerkkinä tämmöistä keskiaikaista englantilaista kylää. Ja nämä kyläläiset käyttää laidunmaata yhdessä. Ja tietenkin tämmöinen laidumen käyttö, niin jos on yhteinen laidunmaa, niin jos sulla on paljon karjaa, niin sähän saat niinku vaurautta enemmän. Ja sun kannattaisi itse lisätä karjaa mahdollisimman paljon, niin susta tulisi rikkaampi. No nyt on sitten vaan se, että jos kaikki niinku lisää karjaa, niin sitten tulee tämmöistä ylilaiduntamista, eli ruoho ei ehdi kasvaa ja ruoho ei ehdi uusiutumaan. Ja nyt se ylilaiduntaminen on tavallaan sen tämmöinen niinku asia, mistä kukaan ei halua kantaa vastuuta, koska jos yksittäinen karjahoitaja lähtee ottaa vastuuta siitä ylilaiduntamisesta, niin sehän jää niinku tappiolle, jos se rupeaa yksipuolisesti vähentämään karjaa. Siitä olisi hyötyä sille kokonaisuudelle, mutta sille yksilölle siitä olisi haittaa. No mitä nämä voi sitten tehdä tässä ongelmassa? Kaikki haluaisi lisätä karjaa eikä luopua omista eduistaan. No, yksi vaihtoehto on se, että tämä on 17/18 tämä loppu ja just nyt. Eli ne yhteensä vetoo keskenään, että vähennetään he porukalla karjaa. No mikä se ongelma tässä on? Kyläläiset, kaikilla oikeastaan intressinä kasvattaa karjamäärää, mutta kun se tuottaa ongelmia, niin yhdessä päättää tämmöinen pyhä sopimus, että joo, vähennetään karjaa, hyvä juttu. Miksei tämä todennäköisesti toteudu? Tämä karjan vähentäminen tällä keinoin. No, se niitä hyötyy siitä, että jos joku toinen vähentää ja mä en vähentäisi, niin silloin se ruoka kasvaisi paremmin ja mun karja olisi hyvin ja mä saisin edelleen pitää ison määrän karjaa. Eli siinä on vähän se ongelma, että joku saattaa vähentää, mutta sitten on niitä ahneita, jotka ei kuitenkaan noudata tätä yhteistä ideaa siitä, että vähennetään vähän karjaa, että se laidun voisi vähän paremmin ja ne eläimet voisi paremmin. Eli siinä on ongelma, että porukka ei sitoudu siihen. No sitten voidaan tehdä sopimus. Ja tämmöinen sopimus toimii, jos kaikki saadaan mukaan. Se ei toimi, jos osa jää ulkopuolelle, koska silloinhan se, jotka jää ulkopuolelle, niin kasvattaa sitä omaa karjamääränsä saman verran kuin toiset vähentää. Eli sopimuksella pitäisi saada kaikki mukaan. Ja sitten täytyy olla sanktioita, että jos joku rikkoo sopimusta, niin sitten täytyy tulla rangaistus, että se sopimuksen rikkominen ei kannata. Onko se nyt varmaan, että jos tulee joku vähentää ja osa ei suostu siihen, niin ne ei sitten niinku nostaisi sillä samaa määrää, mitä muut vähensiä, niin voisihan sekin toimiva teoria, että osa vähentäisi ja osa ei vähennä ollenkaan, mutta kyllähän siinä voitellaan silti, niinku, vaikka se omista pois onkin, niin se yhteisömmän puolesta sillä niinku. Niin, mutta silloin vaan osa osallistuu siihen yhteiseen hyvään ja osa ei. Osallistuu myöhemmin tai niinku tajuu jälkiviisaina. Niin. Tässähän niinku Venäjällä on sellaista niinku otolliset tilaisuudet, kun kaikki on valmiita niinku. Niin voi se olla, että täytyy... Se on joku tekosyy niin olla tekemät mittaan, se on vähän niinku, no en määrä muutkaan. Niin. Mutta no katsotaan tämä loppuun, mietitään tätä, kun otetaan nämä muutkin vaihtoehdot. No sitten on yksi vaihtoehto olisi se, että tehdään karjasta kyläläisten yhteistä omaisuutta laidunmaan lisäksi, eli kun on yhteinen karja, niin silloin niin kukaan ei pääse hyötymään tavallaan enemmän. Mutta tämähän haiskahtaa yhdeltä aatteelta, josta aika monessa maassa on luovuttu, eli
aivan oikein tässä on vähän tämmöinen kommunismin haju ja se ei kuulemma ollut sitten kauhean tuottoisa talousmalli sekään. Ja tässä on tietenkin tuo kommunismin ongelma, että jos omaa yhteistä, niin sit se karjanhoito saattaa joutua huonolle tolalle sen takia, kun se nyt ei niin hirveästi vaikuta, hoidetaanko me niitä juttuja hyvin tai huonosti siihen, että paljonko sä itse saat, kun ne on kaikki yhteisiä, niin sun kiinnostus niiden karjan hoitamiseen vähenee ja se tulos ei olekaan paras mahdollinen. Eli toi yhteisomistusta ei välttämättä tarjoa kovin hyvä ratkaisu tuohon kyseiseen ympäristöongelmaan. No sitten tuossa on toinen omistussuhteinen muutosidea, se, että laidunmaa jaetaan karjanomistajien kesken. Eli ei pidetäkään yhteislaitumia, vaan jokaisella on oma laidun. Ja tämän tutkijan mukaan tämä on niin kuin paras malli, koska silloin sä tavallaan itse vastaat sen laitumen kustannuksista siitä, että jos se laidun menee huonoon kuntoon, niin jos sä pidät liikaa karjaa, niin se ongelma tulee sun ongelmaksi eikä kaikkien muiden ongelmaksi. Eli tämä Ardinin mukaan olisi sitten paras juttu tässä hommassa. Eli silloin hyöty ja kustannus menisi samaan. Mutta sitten miten tämä nyt sitten, jos me ajatellaan tämän hetken kuuminta ympäristöpoliittista kysymystä, tätä hiilidioksidipäästöjä, niin miten tuossa hiilidioksidipäästökysymyksessä nyt pitäisi sitten tämän kyseisen esimerkin valossa niin toimia? No näitä on koitettu hiilidioksidiommassa tehdä tämmöisiä yhteisiä vetoomuksia, että ei kaikki kivat kaverit, vähentäkää hiilidioksidia. No osa vähentää, osa ei. Teki niin kuin, että vähän sä täällä viittasit, että eikö kuitenkin kannattaisi vähentää, vaikka ei kaikki vähennäkään, kun osittain tämän mukaan on toiminut. Joo, mä ajattelin, että kaikilla annettaisiin joku tietty kiintiö tai määrä, kuinka paljon saa voisi käyttää hiilidioksidia yritykset, yhtiöt tai yksilöt tai mitä onkaan. Että niillä ei niillä ole mahdollisuutta vetää yleeksi sitä. Joo. Tässä ne ostaisi sen tavallaan jotenkin sen tehtäisiin silleen. Että se on rajoitettu. Niin, nythän sitä on rajoitettu. Silloin aikana jo Kioto-sopimuksessa se sovittiin tietylle tasolle, mitä tietyt maat saa hiilidioksidipäästöjä ottaa. Ja sitten tehtiin tämä, että niin kuin tätä nelosmallia, että jos käyttää enemmän, niin siitä joutuu ostamaan niitä päästölupia. Eli niitä voi myöskin, jos pystyy itse vähentämään hiilidioksidipäästöjä, niin niitä voi myöskin myydä. Ja nyt sille hiilidioksidipäästölle tehtiin tämmöinen kustannus. Aikaisemmin se, että sä päästit hiilidioksidia kuinka paljon vaan teollisuudesta, niin ei se maksanut mitään. Se meni yhteiseksi ongelmaksi. Nyt hänen sopimuksen on koitettu saada hiilidioksidipäästöille kustannus. Se maksaa, jos saastuttaa. Ja sitä kautta uskotaan, että se vähenee. Eli tässä on vähän haettu itse asiassa kyllä tässä hiilidioksidipäästössä tätä nelosjuttua. Mutta oikeastaan tässä hiilidioksidipäästössä näkyy myöskin tämä ongelma, mikä on tämmöisen kansainvälisen päättämisen ongelma, että kaikki ei kuitenkaan halua sitoutua. Jotkut katsoo, että meidän täytyy vielä saada saastuttaa, me saastutetaan nyt niin vähän, että kun muutkin saastuttaa noin paljon, että meidän täytyy ensiksi päästä saastuttaa yhtä paljon kuin muut saastuttaa, niin sen jälkeen me voidaan ruveta tähän saastuttamista vähentämään tai hiilidioksidipäästöjä vähentämään. Ja nyt kun kaikki on tässä mukana, niin sitten vähän nekin, jotka on mukana, niin nekin vähän nikottelee, että onko me nyt oikeasti varaa olla mukana, kun noin kilpailijamaat ja noikaan ei ole mukana. Eli tässä on vähän sen yhteisen sopimuksen. Mutta itse asiassa näistä jutuista on kaikista otettu vähän niin kuin malleja, että miten tämä esimerkiksi tämä hiilidioksidipäästökysymys, sitä on yritetty oikeastaan, voisi sanoa aika pitkälti näiden mallien mukaan niin kuin ratkaista, mutta ihan täydellisesti sitä on pystytty ratkaisemaan, koska kaikki ei ole ihan halunnut sitoutua ihan yhtä vahvasti näihin juttuihin. Mutta yhtymäkohtia voidaan nähdä niin kuin tähän, että miten keskiaikainen kylä liittyy hiilidioksidipäästöihin. Kyllä se näyttää jotenkin liittyvää, samanlaiset ongelmat näyttää olevan. No, jotkut on tietenkin
viisastellut sitten, että ei tämä nyt pidä edes historiallisesti tämä keskiaikainen kylätarkastelu edes siinä kohtaa paikkansa, että tuommoista historiallista tilannetta on edes ollut. No sehän nyt on vaan malli, en mä tiedä kannattaako sitä historiallisesta näkökulmasta lähteä arvostelemaan. Mutta kyllä se kuvaa aika paljon mun mielestä niin noiden kansainvälisten ympäristöyhteistyön luonnetta, että mitkä on ne ongelmat ja miten voidaan saavuttaa jotain juttuja, mitä se yhteinen sopiminen oikeastaan on. Että kansainvälinen yhteistyö perustuu vetoomuksiin, julkilausumiin, joita sitten neuvotteluissa tuetaan. Ja kyllä niihin sitten osa kuitenkin lähtee mukaan ja sitten alkaa se yleinen mielipide kääntyä näiden yhteisten sopimusten mukaisesti. Kyllä näillä ympäristösopimuksilla on saatu jotain aikaiseksi. Ei ne aina monet toivovat, että muutokset olisi nopeampia, saataisiin isompia muutoksia aikaiseksi, mutta on niillä jotain saatu aikaiseksi. Yksi esimerkki on tuo otsonikerroksen suojelujuttu, eli jääkaapeista ja kylmälaitteista poistettiin tietyt vaaralliset kemikaalit, jotka tuhosivat otsonikerrosta. Se on saatu aikaiseksi. Happosateet on rikkivähennyksillä saatu pois, eli Suomessakin on sellaisia järviä, johon on kalakanta palannut nyt sitten rikkipäästöjen vähentämisen jälkeen. Vesi on palautunut normaalimmaksi, eikä kalojen tarvitse enää räpiköidä happoliemessä. Niin. Mä näkisin vielä silti, että on hyvä, että on sellaisia edelläkävijöitä, jotka tekee sen ensimmäisen muutoksen, koska olihan tuossa Kiinassahan tehtiin tämä ekokaupunki, tai mikä tämä oli, tiedätkö kuitenkin. Niin, no. Ja sitten just viimeksi Euroopassa oli puolet sitoutus lopettamaan kokonaan sellaisten pesuaineiden käytön, jos on joku kemikaali, mikä saastuttaa internettä. Joo, totta. Joo, pitää paikkansa. Mä näen ainakin ne tosi silleen ihailtavana, että mä voisin ottaa siitä tavallaan mallia. Joo. Kyllä se on, ja Euroopan unioni on monessa kohtaa koittanut olla nimenomaan se edelläkävijä näissä kysymyksissä. Ja tietysti teollisuusmaiden vastuu varmaan näissä kysymyksissä on suurempi, koska niillä on varaa. Et pahasitaan kovin köyhät maat vaatii hirveitä ympäristötekoja, jos maalla ongelmat on siinä, että saadaanko kaikki ruokittua. Ja totta kai rikkaiden maiden vastuu näissä kysymyksissä on suurempi ja sitä kautta niitä asioita täytyy myöskin viedä eteenpäin. Selvä, mutta tämä johdattelu oli nyt tässä, että tuo näyttää, että diaesitys on päättynyt ja tunti on päättynyt ja siellä on sitten näihin liittyviä tehtäviä ja pääsisältö oli oikein tuossa, joitain kysymyksiä niistä. Mutta kiitoksia teille, olitte suurena apuna tässä, että saatiin tämä videointi tehtyä. Näytti varmaan hyvältä, kun oli meidän ihmiset.